Tervehdys! Minulla on mukavaa asiaa. Elokuussa tulee nimittäin kuluneeksi tasan 20 vuotta siitä, kun kuntokeidas avattiin. Ja sehän tarkoittaa, että on aika juhlia ja isosti. Niinpä haluan kutsua kaikki asiakkaamme juhlimaan kuntokeitaan 20-vuotissynttäreitä Mäntsälän suurlavalle perjantaina elokuun 19. päivä kello 19. Ohjelmassa muun muassa livebändi, totta kai kakkukahvit, syötävää, juotavaa, rentoa meininkiä ja hyvää seuraa. Tilaisuus on yksityistilaisuus, jotenka ikärajaton, kaikki ovat tervetulleita. Mutta sinun täytyy muistaa ilmoittautua viimeistään elokuun ensimmäisellä viikolla suoraan kuntokeitaalle. Lopuksi haluan toivottaa kaikille oikein aurinkoista ja pitkää kuumaa kesää. Moi moi! Ai niin, yksi asia. Ohjelmasta vielä. Haluaisitko esiintyä suurelle yleisölle? Nousta lavalle livebändin säästyksellä ja laulaa lempibiisisi? Jos haluat, ilmoittaudu minulle, niin toteutetaan toiveesi. Rock!